Morjens, sano rikkaat toisilleen. Nyt sitä mennään tämmöisellä lukemalla kuin 2024. Aurinko paistaa tuolta päin. Että tuolla päähän suurin piirtein sitten se etelän suunta. Ei se vie, ei se on vielä, ei oo. Se mennyt johonkin tuonne päin. En minä tiedä, se voi olla tässäkin, joo, kyllä. Joo. Koska se sitten laskee tuonne, niin joo. Kyllä, kyllä se niin on, joo. Oho. Kyllä tämä on tympeet. Siis kerta kaikkiaan. Miten voi olla näin tympeet? Minä en tiedä. Joo. Ja sormenpäät on vaan pirut turtana jatkuvasti. Ei oikein ole mielenkiintoa ottaa mitään kätteen. On se. On tämä maailmanlopun meininkiä, joo. Oi voi sentään. Kyllä, minä luulen, että tämän vuoden aikana Jeesus tulee minua hakemaan. Joo. Kyllä minä olisin vähän sitä mieltä. Hän on rääkännyt minua jo aika tavalla, että tuota. Voi hyvänen aika. Männä syyskuun toinen päivä alkoi tämä ralli. Joo. Ei ole ollenkaan kivaa. Oikeassa käessäkään tuota, niin ei varmaan veri kierrä ollenkaan, kun sun on niin kylmä. Mutta vasen on sitten lämpisempi. Kun on lämmin sydän, niin totta kai joo, ilman, mutta joo. Joo. Ai. Joo. Tästä olisi näkynyt varmaan ne kaupungin rahan tuhlaaminen tuonne taivaalle. Eilen illalla. Niin, no se oli joskus tuossa vartin yli kuume. Kyllä siellä muutama tonni pistettiin seteliä menemään tuonne. Joo. Kyllä. Mutta ei se tuonne minun makuuhuoneeseen, se ei näkynyt oikein. Joskus aamuyöstä kuuluu semmoista yksittäisiä paukutteluja. Mutta tähän se olisi varmaan näkynyt aika lailla hyvin. Mutta minä olin tuolla sängyssä jo. Joo. Tein tilinpäätöstä tästä männävuodesta. No, siinä ei oikeastaan ollut paljon tekemistä. Eikö näin? Joo. Kyllä. Pitäisikö sitä syyvät tuota silakkalotjua yksi tuokkonen? Joo. Mutta toinen perään niin kyllä on aika tympeet. Tule rakkahin Jeesus hakemaan minut pois täältä. Ei mua huvita enää. Joo.
Kyllä. Tämmöinen ihmishylkiö. Olen ihmisten vastuksina, niin se meni, joo, se meni oikein. Voi hyvänen aika. Kaveri illalla toi kahvinsuodatin pusseja pakkauksen ja sitten sitä 102 numeroista niin, ja sitten luumukiisseli ja valion tölkki. Se on kyllä aika hyvä. Sitten suunniteltiin, tai en minä suunnitellut, mutta hän suunnitteli, että sitten kesä tullut, niin lähdetään tuohon rantaa ongelle. Joo. Mutta se voi olla sillä lailla, että niin se jää kyllä minulta tekemättä. Joo. Ei pidä kuvitella turhaa. Niinhän se sanoo, Sarava Eino, vai onko se Onni, kun se sanoo. Ei pidä kuvitata turhia. Ei oikein. Joo. Kyllä. Mitä tässä aamuja itkemään? Siellä on vissiin pakkasta. Mihinkä se on mennyt tuo? Sentään 24 täällä, eikä oo. Niin se varmaan rupesi kirimään nyt sitten. Joo. Voi sentään. Lähimmäisellä alkaa iltavuoro. Ja justiin silloin puolen viikon maissa, kun oikein kauheat pakkaset on, niin onpa lähimmäisellä polkemista sitten, polkupyörällä mennyt. Joo, pistä paljon kuule vaatetta ylle, että paleellu. Joo. Kylläpä joo, kyllä vaan joo. En minä tiedä, pannaan tää uuden vuoden puhe sitten tuonne YouTubelle. Eikö? Paljonko se kello? 11. En minä viitin vielä ruveta syömään. Noin joo, silakka lotjua ja sitten ruispaloja ja sitten petrolirasvaa niiden ruispalojen päälle ja mitään sitten kinkkusiivuja siihen voisi laittaa ja aamupalajuustoa ja sitten piimeä, joo. Ja sitten no mitä sitten? No eikö sitä siinä ole? No jälkiruoksi sitä luumukiisseliä. Se on kyllä aika makosa.
Joo. Mutta eihän tässä tämän kummempata. Alako pyörimään uudet sekunnit puolen yön aikaan. 3.536.000 sekuntia olisi edessä ihmisillä, jotka elää vielä taas vuoden lopussa. Joo. Minä seikkailin tuolla varmaankin tuolla linnunradan tuolla puolella. Joo. Jos se pääsee minun ystäväni Jeesus tulee hakemaan minut. Joo. Ei minua huvita ollenkaan tämmöinen. Ei kerta kaikkiaan. Jaa, paljonko se kello on ollut? 11.02, joo. Onpas kumma, kun ei ole tässä asuessani vielä tullut niitä aivastuskohtauksia. Pihakadullahan niitä tuli, se on hirveätä ihan. Serlapaketti meni alta aika yksin, kun täytyy pyyhkiä nenää ja silmät tippu. Ja, ei ne silmät tippunut, mutta vesi silmistä ja nenästä. Joo. Kyllä. Joo. Tästä kyllä voisi ottaa kuvia, mutta en minä viitsi, kun se mun säleiköt kiskoa ylös sitten. Ei. Kamera-asettelu on vähän tässä semmoista. Vähän semmoista ja tämmöistä. Joo. Se on tuota semmoinen juttu, että ne varti yli 6 illalla alkoi sitten seteliä ampumaan niin tuonne taivaalle. Kyllä siellä meni paljon rahaa taas veronmaksajilta. Joo. Kyllä. Minulla oli ennen vanhaa haaveena, että sitten kun minä oikein saan rahaa, niin minä ostan hirveän määrän noita ilotulitteita. Ja taksilla ajan Tärttämäkeen. Ja sieltä ammun niitä taivaalle, niitä raketteja. Kansalaiset näkisivät oikein, että kunnon tulitusta on Tärttämäessä. Joo. Mutta se jäi vaan haaveiksi. Haaveita vain. Ja paljon kyyneleitä. Niitä mä sain. Joo. Vähän minä ihmettelin, kun ei tule enää itkua minulta. Mutta se voi olla, että sitten kun se pääsee purkautumaan patoni, niin sitten itket. Joo. Voi voi sen. Vähän tuo särkylääke helpotti. Pitäisiköhän niitä ottaa? Olkohan siinä olko niitä 300-400 ottaa päivässä? Kyllä mä ainakin osastolla, kun minä olin, niin hoitajat aina, se oli aamulääkkeenä ja sitten muiden pillereiden seassa ja sitten iltapäivällä ja sitten illalla. Mitenkäs minä olen täällä sitten säännöstellyt sitä sillä lailla, että se ei ole
ollut niin kuin tapetilla ollenkaan. Hyvänä aika, kun mennään tuota timeä aika paljon. Pitäisikö tämä laittaa poikki? No joo, tämä on tuota sitten niin kuin meikäläisen uuden vuoden puhe. Sale pitää sitten paremman puheen tuossa puolilta päivin. Ja toivottaa Jumalan siunausta. Minä toivotan kanssa. Joo. Kyllä. Ai, ai. Että näihin näkymiin ja tunnelmiin. 2024. Joo.